Spot-robottikoiraa voidaan käyttää erilaisiin valvontatehtäviin ja tiedonkeruuseen. Spotin selkää voidaan laittaa erilaisia laserkeilaimia, videokameroita tai jotain sensoreita, esimerkiksi lämpökameraa tai vastaavaa. Spot-robottikoiran hyödyntäminen laserkeilaamisessa tulee varmaan parhaiten ilmi isoissa rakennuskohteissa, missä dataa pitää kerätä säännöllisesti ja laajoja määriä. Spot voidaan rakennustyömaalla laittaa esimerkiksi yöllä kiertämään alueet ja keräämään pistepilvi, tehdä se silloin, kun siellä ei ole ihmisiä paikalla. Toinen iso hyödynnettävä mahdollisuus laserkeilaimen kanssa on vaaralliset kohteet ihmiselle, esimerkiksi tunnelityömaat tai jopa ydinvoimalla työmaa. Se, missä robottia voidaan hyödyntää, on sitten myös rakennusten ylläpidossa. Niin kuin tässäkin tilassa nähdään, niin täällä menee putkea, jota robotti voisi automaattisesti käydä aika ajoin seuraamassa, että missä on vesivuotoja, missä on lämpövuotoja eri instrumenteilla. On ne sitten 360-kamera, lämpökamera ja muutenkin, miten koira pystyy etsimään robotiikan eri sensoreiden avulla tulevia huoltokohteita, että pystytään ennakoimaan huoltoja. Tulevaisuudessa robotteja tullaan hyödyntämään enemmän ja enemmän näin, että ne ovat osa luonnollista tekemistä rakentamisessa, teollisuudessa ja esimerkiksi kiinteistöjen ylläpidossa. Dataa tullaan keräämään tulevaisuudessa paljon enemmän ja se on laadukkaampaa. Ja tulevaisuudessa, kun tekoäly kehittyy, niin iso osa datan käsittelystä tullaan myös automatisoimaan.